Hei ja tervetuloa ensimmäisen podcastini pariin. Tänään hoidan homman yksin, mutta tulevaisuudessa myös mukana vieraitakin. Tahdon tähän alkuun kertoa, että voit kommentoida podcastia kommenttikenttään, mutta muista asiallisuus kommentoidessa. Podcastien pituus on varttitunnista tuntiin ja podcastien käyttö tilaisuuksissa tai esityksissä vaatii luvan, jonka voit pyytää sähköpostissa allaboisikasi@gmail.com. Mutta sitten asiaan. Tämä podcast sisältää kaiken olennaisen liittyen tuleviin podcasteihin, eli minkälaisia ne ovat, miten usein niitä tulee ja vähän paljastuksia tulevista podcasteista. Tähän alkuun tahtoisin nyt siis sanoa, että podcastit tulee olemaan rakenteeltaan alku, keskikohta ja loppu. Eli alku on tämä, mitä mä just höpötin tossa. Sitten tulee se itse aiheen purkaminen, itse puran sen aiheen tai vieraan kanssa puretaan. Vieras tulee mun podcasteihin Skypen kautta ja sen pitää uskaltaa puhua ja antaa lupa näyttää tai pistää se podcast YouTubeen. Vieraaksikin voi hakea, mutta siitä lisää tuolla myöhemmin. Sitten kun ollaan vieras esitelty ja aihe vähän esitelty, niin sitten pureudutaan itse asiaan. Eli käydään asia ehkä laajasti ja riippuu asiasta, niin käydään se laajasti tai nopeasti läpi. Käydään kaikki pienet seikat ja näin. Ja sitten se vieras yleensä pitäisi pystyä olemaan sellainen, joka liittyy aiheeseen jollain tavalla. Tai jos kyse olisi näin pelistä, niin kuin peleistäkin tulee podcastia, niin sitten se on vähän eri juttu. Että sen pitäisi olla sitten pelannut sit peli kuitenkin. Ja sitten myös käydään ajankohtaisuuksia läpi jossain vaiheessa, tai silloin kun jotain niin suurta tapahtuu ja ajattelen tehdä podcasti, mutta ne saattaa sitten vähän lyhyempiä kuin nämä, että niissä käy vaan nopeasti aihe läpi ja mielipiteet ja nämä. Ja yleensä mä teen sitten luultavasti itsekseen, jolle nyt en just saa sillä sekunnilla sinne vierasta, joka puhuu siitä asiasta mun kanssa. Siis tosiaan aiheet on hyvin laajoja ja niitä käsitellään tosiaan se varttitunti ehkä on yleisin ja tunti sitten sellainen tosi harvinainen, että jos on joku iso aihe ja monta vierasta, niin sitten ehkä voikin tulla se tunti jopa siihen täyteen. Mutta hyvin harvinaista. Tällä yksin höpöttäessä tää tulee tosi lyhyeksi, koska mä en voi kysyä keltään mitään, joten tääkin on nyt vaan näin lyhyt, joten tulevaisuudessa tulee sitten paljon pidempiä podcasteja mä luulisin. Ja siis paljon yllätyksiäkin on luvassa. Esim. Yllätysvieraita ja muita mahtavia yllätyksiä, mitä nyt ikinä voinkaan keksiä näihin podcasteihin. Ja sitten mennään tähän toiseen kysymykseen, eli kuinka usein näitä tulee. Podcasteja tulee tavoite olisi niinku 1 per viikko, mutta tietenkin se todellisuus muotoilee sen ajan. Eli se voi olla vaikka 1 per 2 viikkoa. Riippuu ihan mitä mulla on kokeita ja aikaa ja tälleen, niin se riippuu ihan siitäkin. Ja sit se tietenkin riippuu myös siitä, että saanko vieraita ja keksinkö aiheita. Mun tavoite olisi silleen, että ei 3 yksikseen puhumista peräkkäin, että joka 3 olisi vähintään se vieras, mutta tokihan jos kaikistui vieras nyt, niin olisi tosi hyvä. Mulla on tällä hetkellä 1 vieras hakusessa. Kriteerit ovat, että olisi yläasteikäinen ja ei uskaltaisi esiintyä YouTubessa. Eli jos täytät tämän kriteerin, niin voit hakea paikkaa, tai siis vieraan paikkaa tuolta yksityisviestillä tai kommentoimaan tähän jotain, että mä haluan vieraaksi, niin sitten mä voin lähettää sulle YouTubessa yksityisviestiä tai jotain. Voi myös tulla Skypessä vodet sulle sanomaan, tai sitten Twitterissä mulle allaboisikasille sanomaan asiasta, niin sitten minä katson, onko sinussa potentiaalista aineesta tulla vieraaksi podcastiin ja näin. Ja sitten paljastuksia, eli mä tulen ainakin puhumaan nettikiusaamisesta. Mä itse asiassa, se oli yksi tämän jutun juoni, että miksi mä kehitin tämän podcastin. Nettikiusaaminen on nykyään aika paljon korkealla siis otsikoissa, joten siitä tullaan puhumaan aivan varmasti ainakin 1 vieraan kanssa. Ja ehkä sitä muotoutuu joku tällainen podcastien
pääaihe joka podcastissa, että joka podcastissa vähän käsitellään aihetta, en vielä tiedä. Ja itse asiassa mullakin on eräällä tavalla yksi kokemus tällaisesta tähän asiaan liittyvästä ehkäisystä. Sitäkin tullaan käsittämään sitten jossain vaiheessa. Ja vieraaksi tulee siis tosiaan paljon nuorta väkeä, eli sellaista 12-16 on se ehkä se tämmönen keskimääräinen ikä, mutta siis myös kun tulee haastattelua, eli haastattelu tulee yksinään, eli se ei liity podcastiin, vaan se tulee silleen, että mä haastattelen jotain, niin siinä saattaa vähän vanhempaakin porukkaa jostain nuorten linkistä tai jostain, mutta se on taas ihan eri asia kuin nämä podcastit, eli niihin tulee itse haastattelu niin kuin otsikkoon. Ja ne tulee olemaan lyhyempiä, ehkä jotain tätä luokkaa, mitä tää tällä hetkellä on. Sitten vieraaksi voit päästä tosiaan, jos mä haen sillä videon lopussa jotain, niin kuin tässä nyt hain tuossa vähän aikaa sitten sitä vierasta, niin voi hakea, mä sanoin yleensä sen ohjeet varmaan siinä ja näin. Tosiaan haastatteluja tulossa, podcasteja tulossa, ehkä jotain muutakin, en vielä tiedä. Saa nähdä, miten tämä kehkeytyy. Ja jos tosiaan ei ole käynyt tilaamassa, niin käy tilaamassa minun pääkanava eli Allubo98, ja siellä mä teen pelivideoita ja vlogeja. Tää on tämmönen mun sivukanava, jota en koe niin tärkeäksi kuin pääkanava, joten tää on toissijainen juttu nyt tämän kaikkien kiireiden keskellä. Mutta se taitaa olla tässä tällä kertaa, ja vähän normaalia lyhyempi podcast, mutta ensi kerralla tulee pidempää ja parempaa settiä, jos vaikka saataisiin joku vierailijakin, ken tietää. Allu 98, ei nyt ollaan ihan vaan Alluja. Allu kiittää tämän podcastin osalta. Kiitos ja nähdään ensi podcastissa tai haastattelussa kumpikin onkaan. Ja tosiaan nähdään sitten ja hae vieraaksi, jos täytät kriteerit ja se on moi!